Hyvin kouluttautunut, järkevä, menestyvä ja silti aina vaan se äiti. Hei Rachel! Hei, sä lausutaan Rachel. Seitsemän! Niinkö monta? 7. Ja kaikki tyttöjä. Ettekö olisi halunneet poikaa? On se harmi, ettei poikaa siunaantunut. Hassua. Poikien äidiltä kysytään ihan samaa tyttöjen suhteen. 7 tyttöä. Oletteko katujen nainen? Että mitä? Siis huora. Kaikilla lapsilla on sama isä. Se oli ihan tavallinen avioero. Anteeksi. Oliko mies suomalainen? Tai siis siksikö muutitte tänne? Nimesi on ulkomaalainen. Aapu on syntysuomalainen. Tytötkin ovat syntyneet täällä. Nyt, jos sallit, jatkan töitä. Odota! Ovatko he Alvarosuon koulussa? Ovat 2 vanhinta siellä lukion puolella. Voitko antaa nimet? Mieheni toimii opettajana, omatkin lapset siellä. Nopeasti sitten. Siis lapseni. Hankin tän eilen. Palkkapäivää! Tuo on ihana. Ja kenkäsi ja laukkusi. Hei, entä sun housut? Upeet! Admiral Brown, rehtorin kansliaan. Siis sun... Sisko, sä oot vasta toka kerta tällä viikolla. Nyt on tiistai. Aika paljon noita poissaoloja kertynyt. Tsemppiä nyt. Voisiko näyttää vähempää kiinnostuneelta? Yritän kovasti. Alan kyllästyä asenneongelmaasi. Joo, samat sanat. Skyler, Mitä nyt? mennään kauppaan. Joo, emmeköhän me ehdi. Joulukinkkuja. Syyskuussa. Missä se reikä on, jos tuo on kerran pylly? Oi ei. Ei. Oi ihana paita. Teitkö sä tuon itse? Se on kirpputorilta. Niin söpö. Se oli rumin paita, minkä mä oon ikinä nähnyt. Ihan hirveä. Hyi saasta. Pölli sen varmaan mummoltaan. La la la, ratatatatata, na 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 na. Haloo? Tää on poliisi. Mitä? Onko siellä Megan Brown? Joo. Laita heti 20 postilaatikkoa, sitä ei viemme sinut vankilaan. Voi ei. Se on poplalli, ja nyt me lauletaan. On kaunista ja päivätään. Ei voi Haloo, äiti! Missä Skyler? Ollaan kotona. on. Kotona. Sanotko Skylerille, että lämmittää teille sitä makaronilaatikkoa? Skyler, tilaa pizzaa! Ei kulta, makaron. Tulen kotiin.